No niin, tervetuloa kuuntelemaan Pro Learn podcastia, joka on toteutettu yhteistyössä Hopedi-hankkeen kanssa. Minun nimi on Janne Länsitie ja työskentelen lehtorina Oulun ammatillisessa opettajakorkeakoulussa ja tässä Hopedi-hankkeessa. Minun seurana on tässä Vakasen Lotta, sama organisaatio ja Hopedi-hankkeessa myöskin työskennellyt viime vuodet. Ja tämä podcasti on toteutettu niin, että tämä tukee tämmöistä liikkuvaa ja aktivoivaa kuuntelu, opiskelu ja toimintatapaa työyhteisössä. Eli tässä podcastin aikana kävellään paikasta toiseen. Tämän podcastin lähtöpiste on itse asiassa täällä Linnanmaalla Oulussa, Oulun ammattikorkeakoulun pääoven edessä. Eli jos sulla on mahdollisuus kuunnella tätä podcastia niin, että kävelet samalla, niin toivotamme tervetulleeksi mukaan podcast-kävelylle ja muutenkin, että lähette liikkeelle samalla, kun kuuntelette tätä podcastia, vaikka ette tänne Linnanmaan kampukselle pääsiskään kävelee ja kuuntelee. Ja me aloitetaan juttu samalla, kun kävellään tuosta kampuksen ovesta sisälle. Jes, ja näin me lähdetään liikkeelle. Joo, ja tässä tämän podcastin aikana tosiaan on tarkoitus paketoida vähän pidemmältä ajalta tapahtumia, eli tuommoisen 2 vuoden aikajänteen ajalta, jolloin tämä Hopedi-hanke on pyörinyt. Ja Hopedi-hankkeen tavoitteena on ollut kehittää hybridiopetusta ja digitaalisen osaamisen tasoa korkeakoulussa. Ja näiden teemojen parissa ollaan aika monipuolisesti oltu tässä viimeisen parin vuoden aikana. Me lähdettiin tässä kävelemään tästä pääaulasta, käännyttiin heti oikealle ja lähdetään tänne ammattikorkeakoulun päähän käveleen. Mennään kohti sellaista hybriditilaa, missä mekin ollaan järjestetty paljon erilaisia hybriditapahtumia ja koulutuksia. Hopedi-hankkeesta sen verran, että se on aika semmoinen, ei eriskummallinen, mutta erityisen hyvä hanke siitä näkökulmasta, että sen suunnittelun osallistui ihmisiä eri koulutusaloilta, itse asiassa kaikilta Oulun ammattikorkeakoulun koulutusaloilta. Ja siinä on saatu erittäin mukavasti resursseja kehittää henkilökunnan osaamista talon sisällä ja mahdollistettu kaikenlainen työelämäyhteistyö, jossa nämä samat teemat, jotka koskee tätä osaamisen kehittämistä ammattikorkeakoulun henkilöstön sisällä, mutta ne on tismalleen samoja teemoja, jotka varmasti hyödyntää myös sitten työelämäyhteistyökumppaneiden toimintaa heidän toiminnoissaan. Ja ollaan myös otettu opiskelijat mukaan, eli ollaan mietitty sitä Osaakon kanssa yhdessä digituutorointia ja muita digiteemoja, eli todellakin tämmöinen läpileikkaava hanke koko OAMKiin ja työelämään. Joo. Ja jos nyt aletaan puhumaan näistä hybridiopetuksen haasteista, me tullaan tähän OAMK Business Cornerin kohdalle siitä lasiseinien läpi näkee tuollaisen, sanoisiko, että aika nykyaikaisen oppimisympäristön, jota varmaan korkeakoulujen kampuksilta löytyy ympäri Suomea ja maailmaa tänä päivänä. Eli toki hybridiopetus on ollut jo pitkään mahdollista, että ollaan oltu verkossa ja fyysisesti yhtä aikaa samassa paikassa tai rakennettu opetusratkaisuja, jotka palvelee samaan aikaan verkko-opiskelua, itsenäistä opiskelua tai fyysistä opiskelua, mutta meidän Oulun ammatillisessa opettajakorkeakoulussa meillä oli aika erikoinen tilanne, kun me palattiin siinä pandemian jälkeen upouudelle kampukselle, jossa ei ollut vielä kukaan opettanut ja otettiin ikään kuin uudet tilat käyttöön, mutta samalla myös totuttauduttiin siihen pandemian jälkeiseen aikaan, eli tähän uuteen normaaliin, jossa ihmiset oli jo tottunut siihen, että toteutetaan hybridinä ja nyt sitä pitäisi alkaa toteuttaa vielä uusissa tiloissa. Niin haasteitahan oli monenlaisia. Haasteita oli monenlaisia, mutta onneksi niitä on tässä matkan varrella monia selätetty. Ja ilo on ollut myös huomata, että se salitekniikka ja tekniikka, mitä täältä eri tiloista löytyy, niin se on kehittynyt. Eli hyvin pitkälle ollaan jo siinä plug and play -maailmassa. Eli meet paikan päälle ja yhdistät tietokoneesi piuhalla ja sen jälkeen kattomikrofonit toimii ja videokamera tai video käynnistyy, kamera toimii. Eli on tehty hyvin tämmöiseksi helpoksi toteuttaa erilaisia hybridikoulutuksia. Eli hyvin tyypillistä, että varsinkin jos on tuommoinen muutaman tunnin tapahtuma, joka on kenties suunnattu vaikka työelämäkumppaneille myös, jotka ei välttämättä parin tunnin takia pysty lähteen vaikkapa korkeakoulukampukselle, niin tällaisessa tilassa, kuten tämä OAMKin Business Corner, on aika helppo ottaa sitten osa osallistujista verkon kautta paikalle ja sitten taas järjestellä fyysisesti paikalla olijoita, miten nyt sitten halutakaan pienryhmiin tai kuulijoiksi tai toimijoiksi.
Ja iso rooli tosiaan on noilla kattoon upotetuilla mikrofoneilla ja kameroilla, jotka näyttää koko tilan, jotta sitten pystytään fasilitoimaan tilannetta niin, että kaikilla olisi se samanlainen läsnäolon tuntu. Mutta tämä tekniikka on tietenkin vain yksi puoli tästä asiasta, että tekniikkaan on tarjottu koulutuksia. Sitä on rajoitetusti sellaisissa tiloissa, missä todennäköisesti tämän kaltaisia tapahtumia tarvitaan, mutta aika isossa roolissa on myös sitten opettaja tai fasilitoijan taidot, mutta myös osallistujien taidot. Ja mitä Lotta, sun mielestä, jos sun pitäisi tuollaisessa hybriditilassa vetää tapahtumaa, niin mikä sun mielestä siinä on niin kuin se pedagoginen haaste tai opettajan vetäjän haaste? No, se on varmaan juuri se semmoinen osallisuuden ja läsnäolon kokemus. Ja jos ajatellaan, että linjoilla on paljon ihmisiä ja paikan päällä on paljon ihmisiä, niin se on monta kertaa ehkä semmoinen helpompi asetelma. Mutta sitten jos paikan päällä on vain muutama tai linjoilla on vain muutama, niin ehkä silloin se semmoinen läsnäolon ja vuorovaikutuksen luominen on ehkä vielä haastavampaa. Mutta hyvin pitkällähän me voidaan käyttää samantyyppisiä pedagogisia ratkaisuja, mitä me käytettäisiin niin, että kaikki olisi verkossa tai kaikki läsnä. Nyt on vain tärkeää varmistaa, että kuka ei siellä verkon päässä tai läsnä ollessa koe itteensä ulkopuoliseksi. Ja mun mielestä semmoisilla pienillä jutuilla se, että kun mennään tilaan, niin katsotaan, että mihin se kamera osoittaa, ettei se osoita sinne sun selkään niin, että verkoilla olijat näkee sun selän ja pienet kielet. Joo. Mm. Ja aika isossa roolissa ainakin meidän työssä ja aika monen kollegamme työssä, jotka ollaan nähty tämän kaltaisissa tiloissa opettamassa, on ollut se, että jos työparin kanssa on mahdollista fasilitoida opettajia, niin se helpottaa jo huomattavan paljon, että toinen voi katsoa vaikka, että pienryhmäkeskustelut käynnittyy tässä fyysisessä tilassa ja toinen pystyy katsoa, että onhan siellä verkossa sitten vaikka pienryhmätilat valmiina ja onko verkossa kommentteja, että sanotaanko näin, että se kognitiivinen kuorma ja se puhutaan sitä kognitiivisesta kompleksisuudesta, että kuinka monta prosessia, viestintäprosessia ja toimintaprosessia voit yhtä aikaa hallinnoida, saattaa olla aika ylitse vuotamattoman suuri määrä tietoa, tapahtumia, prosesseja opettajalle kerralla hallittavaksi. Mm. Mutta heti kun siinä on työpari tai tiimi, niin yhtäkkiä huomatakin, että ota sä tuo porukka. Mä katson, että verkossa on kaikki kunnossa ja sen jälkeen se ehkä tulee joustavammaksi myös se, että se interaktiivinen osuus sekä verkon että fyysisesti läsnäolijoiden kesken mahdollistuu. Ja voihan se olla, että toinen vetäjäkin on siellä vain verkossa eikä fyysisesti läsnä. Juuri näin, ja sellaisten onnistumisten ja hyvien käytäntöjen kokoaminen, niin sitähän me tässä hankkeessa on myöskin tehty. Mutta ne on myös tärkeää, että jos joku tietää, että joku hyvä juttu on toiminut verkossa ja toiminut hybriditilanteessa, niin se on voitu jakaa ja muut on voinut ottaa sitä opiksi. Ja osallistujien taitojen näkökulmasta nykyään alkaa olla aika arkipäivä, että ihmiset tulee vaikka tällaiseen fyysiseen tapahtumaan jonkun laitteen kanssa. Eli heillä on pääsy vaikka samalle dokumentointialustoille, mitä verkolla oli joille, että voidaan pistää jonnekin valkotaulusovellukseen tai chattiin kommentteja sekä fyysisestä että verkkotilasta, eikä sillä tavoin, että verkkotilassa on eri työkalut kuin paikalla. Se on hyvin tärkeää kyllä, ja niitähän on monia. Ja ne totta kai kannattaa ottaa myös haltuun sen lisäksi, että on se semmoinen hybriditekniikka hallussa. Toinen semmoinen mielenkiintoinen osallistujien taito on, jos nyt mietitään vaikka tätä eessä olevaa Business Cornerin tilaa, on tuo kattokaiutin, joka ei kysele, että keneltä se ääni tuli, vaan se kuulee aika totta. Lailla. Kaikki kuiskaukset. Kyllä, nimenomaan ne väärät jutut. Kyllä. Vaikka täällä olisi keskustelupuheenvuoro yhdessä pöydässä tai asiantuntijapuheenvuoro toisessa kulmassa, tai puhuja on vaikka verkossa, niin sehän kyllä kuulee, jos siellä jossain työpöydässä sitten alkaa vähän äänekkäämpi keskustelu käymään, niin mikrofoni ei tiedä, että oliko tämä se keskustelu, joka kaikille piti välittää. Eli sen verran huomata, että sitä tilankäyttöäkin pitää ottaa haltuun myös osallistujien osalta. Tuo on ihan totta. Kyllä, tarvitaan osallistujiltakin sitä hybridiosaamista, että miten osallistutaan hybriditilaisuuteen. Niin, lähdetään jatkamaan tästä Business Cornerilta matkaa tänne OAMKin päätyyn asti ja kiivetään sitten tuonne kakkoskerrokseen portaita. Ja tuossa ohitettiin juuri tuo Game Lab, joka on itse asiassa ihan mielenkiintoinen esimerkki tämmöistä työelämäläheisestä oppimisympäristöstä, jossa on iso merkitys sillä, että ihmiset myös tulevat sinne ikään kuin omalle konttorille tai toimipisteelle. Pystytään siellä jakamaan mielipiteitä ja työskentelemään yhdessä. Malli, joka pystyisi toteutumaan pelkästään verkossakin, mutta jos me ajatellaan vaikka
ihmisiin tutustumista, sen vuorovaikutuksen dynamiikan löytymistä ja kuka kenenkin kanssa työskentelee ja mitä ne yhteiset pelisäännöt ja toimintatavat on, niin on aika hankalaa toteuttaa se pelkästään verkossa, että ihmiset ei ikinä jaa ehkä fyysisesti sitä kahvitaukoa, lounasta, yhteistä tekemistä, vaan varsinkin tässä pandemian jälkeisenä aikana huomattiin, että molemmille on kysyntää, molemmat on tärkeitä ja sillä fyysisellä tilalla on iso merkitys. On, toki voi myöskin ajatella, että oli haasteita siinä vaiheessa, kun me siirryttiin niin ihan täysin kokonaan verkosta hybriditilanteisiin. Eli me totuttiin tuossa korona-aikana siihen, että kaikki koulutukset ja tilaisuudet oli täysin verkkotilaisuuksia. Nyt me sitten oltiinkin ehkä vähän uuden asian edessä, kun osa oli verkossa ja osa oli paikan päällä. Eli piti taas opetella uudenlaisia toimintamalleja. Ja me käveltiin tästä portaat ylös tästä ovien kohdalta ja tultiin tämmöiseen aulaan, jossa on hyvä esimerkki tällaisesta oppimistilan ja kahvion risteymästä, että tällaisille tiloille on aika paljon tarvetta, että niitä kohtaamisen paikkoja löytyy ja korkeakoulukin pitäisi olla semmoinen kohtaamisen paikka ja sen pitäisi olla oppiva asiantuntijayhteisö, jossa on merkitystä sillä, että minkälaisiin asioihin tapahtumiin ihmisiin me siellä törmätään, joskus ihan sattumaltakin. Kenen kanssa me satutaan istua samaan kahvipöytään, niin sieltä saattaa uusi idea lähteä liikkeelle vaikkapa siitä keskustelusta, kun taas verkossa me ei, jos ei kukaan meitä ohjeista siihen keskusteluun, niin se ei tapahdu kovin itsestään. Mm. Ja kun me jatketaan kävelyä tällä käytävällä nyt eteenpäin, niin me nähdään aika paljon tällaisia kohtaamisen tiloja. Niitä on tehty tänne käytävien varsille, on tehty neukkareita, pieniä neuvotteluhuoneita, joita opiskelijat tai henkilökunta ja ynnä muut voi käyttää. Ja niissä yleensä on mahdollisuus sitten tehdä myös ihan sitä fyysistä pienryhmätyöskentelyä, mutta ottaa myös jotenkin verkon kautta sitten ihmisiä mukaan palavereihin tai suunnittelukokouksiin ja niin edelleen. Ja yhteisöllisyys tuon pandemia-ajan jälkeen ei ole ollut ihan helppo juttu. Ja sitä on pitänyt harjoitella taas uudelleen ja on hienoa, että täältä löytyy semmoisia tiloja, missä voidaan yhdessä kokoontua ja antaa vaikka vertaistukea. Joo, ja henkilökunnan parissakin se on ollut suurastaan semmoinen aika iso huoli, että millä tavalla me nyt sitten hyödytään siitä, että meillä on työkavereina muita asiantuntijoita ja henkilöitä, jotka osaa asiat paremmin kuin minä tai pystyisivät vinkkaamaan asioissa, johon mä en ole törmännyt. Jos me ei nähdä heitä kahvipöydän ääressä tai me ei ehkä edes tiedä, että meillä on uusi työkaveri, joka on tullut meidän tiimiin, koska voi olla, että ei olla ikinä fyysisesti oltu sitten samassa paikassa ja sitten se tieto ei leviä, ei tartu eikä tiedä, että keltä sitä neuvoa voisi edes pyytää, jos ei olla tultu tutuksi vielä näiden kaikkien ihmisten kanssa. Ja me kaikki tiedetään, että arki on hyvin kiireistä, eli ne sellaiset hetket, kun voidaan sitten kokoontua yhteen ja vaikka näiden digiasioiden äärelle, mitkä meillä on tässä ollut aiheena, niin sellaisia hetkiä voi olla välillä sieltä arjesta vaikeaa löytää, mutta sitä arvokkaampaa on, kun niitä pystyy järjestämään ja näin sitä omaa osaamista kehittää yhdessä eteenpäin. Ja me kävellään nyt tämän toisen kerroksen aula läpi, josta vasemmalle avautuu isot ikkunat tonne kampuksen sisäpihalle pääsisäänkäynnille ja jatketaan siitä vielä kävelyä eteenpäin ja jutellaan vielä vähän tästä, että mikä merkitys sillä vertaistuella on. Me ollaan vuosikausia tiedetty aika monia selvitysten kautta, kun opettajilta kysytään, että miten te oikeastaan haluaisitte täydennyskoulutusta tai miten, minkälaista tukea te tarvisitte sille omaa osaamisen ylläpitämiselle ja kehittämiselle, niin toistuvasti me saamme lukea vastaukset, että halutaan oppia vertaisilta omilta työkavereilta, mielellään ihan joltain sellaiselta, joka istuu siinä lähellä tai samassa tiimissä ja voidaan kesken työpäivänkin matalalla kynnyksellä kysyä, että voitko vinkata tai autatko tämän kanssa. Ja sitten me ollaan huomattu, että me ollaan myös aika kiireisiä. On harvoin mahdollisuutta irrottautua vaikkapa koko päivän kurssille, saatikka monen päivän täydennyskoulutuskursseille, vaan ollaan tultu tämmöiseen hektiseen työelämään, jossa lisää oppia, täydennyskoulutus. Halutaan napakkoina paketteina semmoisena aikana, kun se itselle sopii. Ja niinpä koulutuspalvelujakin pitää miettiä, että no miten me tarjotaan semmoisia napakkoja palveluita, joista oikeasti on hyötyä meidän työkaverille, meidän henkilöstölle, ei voida olettaa, että he osallistuvat monen päivän kursseille tai tekevät laajoja kokonaisuuksia siinä kiireisen työn ohessa, mutta pitää antaa napakkoja paketteja. Joo, ja me ollaan myös ajateltu, että toteutetaan hengen mukaisesti myös näitä erilaisia vertaistuen
tapahtumia ja paikkoja kysyä, niin hybridinä. Eli on mahdollisuus nähdä kasvokkain, mutta on myös mahdollisuus osallistua verkon välityksellä. Joo. Ja mennään tästä yksien väliovien läpi vielä ja kävellään kohti tätä siipeä, jossa ennen oli tämä Oulun yliopiston eläinmuseo ja nykyään siinä on iso lounasravintola, sitten on opetus- ja opiskelutiloja ja oikeastaan syy, miksi me tähän tilaan haluttiin mennä, niin tuossa on myös sitten tuo osakontoimisto. Kyllä, joo. Ja tietenkin kun me puhutaan siitä, että puhutaan digitaalisesta osaamisen kehittämistä, niin tämä on, paitsi että se on koko yhteiskunnan haaste, niin ilman muuta se on opettajille aika iso haaste, jos me luotetaan semmoiseen toimintatapaan, joka ei ole kaikille korkeakouluopiskelijoille tuttu, joten mitä enemmän me saadaan tuotua sitä koko korkeakouluyhteisöä tietyille perusasioiden äärelle ja varmistaa, että sama perustaso on hallussa, niin sitä helpompaa meidän mennä sitten sen sisällön opiskeluun ja opettamiseen. Ja yksi kohderyhmä onkin ollut siis henkilökunnan ja työelämän verkostokumppaneiden lisäksi niin korkeakouluopiskelijat. On, ja ollaan ajateltu myös hyvin monessa asiassa, että jotta me pystytään mahdollisimman hyvin tukemaan meidän opiskelijoita, niin ne asiat täytyy ensin olla meillä itsellämme hallussa. Ja sen takia monet asiat, mitä ollaan tässä vuosien varrella tehty, niin on lähdetty sieltä henkilökunnasta ja lähdetty pohtimaan, että miten he voi parhaalla mahdollisella tavalla tukea opiskelijoita. Ja sitten on pikkuhiljaa samoja malleja, samoja teemoja myös pystytty lähteä laajentamaan sinne opiskelijoiden suuntaan. Ja samalla kun kävelen tässä nyt, käännyttiin tuosta aulasta tänne avaran tilan sisällä ja kävellään osakon toimiston ohitse ja tämän tilan ympäri, niin huomataan, että täällä on tosi paljon näitä kohtaamisen paikkoja, joissa meillä on mahdollisuus törmätä opiskelijoihin. Tässä on juuri sopivasti lounastauko alkanut, niin täällähän nyt aika huomattavasti enemmän näkyy porukkaa kuin vaikka 2 vuotta sitten, kun hankkeen kanssa alettiin miettimään, että no missä me nyt yleensä kohdataan ihmisiä ja miten ne vaikka opiskelijat tarjoaisi toisilleen sitä tukea. Kyllä. Ja missä me henkilökunta tarjotaan sitä tukea toisille. Niin huomaat, että on täällä elävämpää kuin 2 vuotta sitten. Että kyllä tämä on otettu haltuun eri tavalla tämä kampus 2 vuoden aikana, mitä me nyt sitten, mikä oli se haaste 2 vuotta sitten, että missä ne ihmiset ylipäätään ovat. Kyllä täällä on oikein eloisa meininki. Tälläkin hetkellä ihana puheensorina kuuluu tuolta alhaalta. Mutta hei, me ollaan myös tässä vuosien varrella kokeiltu monia erilaisia juttuja. Meillä on ollut erilaisia vertaisoppimisen paikkoja. Me kutsutaan niitä digipedavertaisryhmiksi, mutta sitten meillä on ollut tilaisuuksia nimeltään varikko. Kyllä, ja nämä on ollut oikeastaan sitten hyvin laajalla skaalalla digipedagogiikkaan kytkeytyviä toimintatapoja. Siellä on voitu esittää, miten jotain tiettyä sovellusta tai ympäristöä on käytetty opetuksissa, mutta yhteinen tekijä näillä on siinä, että meidän oma henkilökunta on opettanut työkavereilleen jostain aiheesta, jonka kanssa hän on itse omasta valinnastaan tullut tutummaksi ja sitten kertoo muillekin, että tämä on semmoinen toimintamalli, mitä hän on käyttänyt ja näin se on toiminut ja muut saavat opin ja ottaa käyttöön, jos haluavat. Ja nämä hyvät toimintamallithan meillä on ollut yksi tässä hankkeen tavoitteena, että niitä toimintamalleja pitäisi dokumentoida ja saada jakoon, ettei me oltaisi siinä syklissä, että aina opetellaan uudelleen joku asia, joka onkin jo tuttu omille työkavereille vuosien takaa ja sitten joku toinen porukka taas vuosia myöhemmin joutuu ottamaan asiaa uudelleen haltuun. Eli tämä toimintamallien levittäminen on ollut Hopedi-hankkeenkin yksi tärkeä tavoite. Ja siihen liittyen niin me nyt ollaan ainakin dokumentoitu näitä varikkojen toimintaa, vertaismentorointiryhmien toimintaa, hybridiopetuksesta ollaan julkaisemassa malli muutamista hyvistä käytänteistä ja sitten ollaan tosiaan näitä videoita tehty näistä hyvistä malleista, jotka löytyy sitten sieltä YouTubesta. Ja ollaan myös ajateltu, että kytketään sitä toimintaa, mitä tehdään, niin jo tämmöisiin olemassa oleviin asioihin, hyviin juttuihin, mitä meillä on. Meillä on OAMKissa digimentor-toiminta, opiskelijoiden puolella digituutor-toiminta, eli ei olla myöskään lähdetty välttämättä aina keksimään mitään uutta, vaan on otettu mukaan jo sellaisia hyviä toimintoja, mitä meillä täällä on, ja tehty yhteistyössä ja mietitty, että miten me voidaan tällä hankkeella tukea sitä jo olemassa olevaa hyvää toimintaa. Ja
Me ei mennä nyt portaita alas, kun siellä alkoi tuo lounastauko ja sopivasti häline. Me käännytäänkin takaisin tästä ovesta, mistä me tänne tultiin tämän Sloopy Shopin eteen. Ja voitaisiin jutella vähän noista tapahtumista, joita ollaan kuluneen 2 vuoden aikana tarjottu. Ja vaikka meillä nyt on ensisijainen kohderyhmä ollut, että tämä oma organisaation osaamisen taso halutaan varmistaa ja vahvistaa, niin meillähän on ollut aika tärkeänä yhteistyökumppanina tosiaan, niin kuin alussa mainittiin, ne työelämäkumppanit, eli samat sisällöt yleensä linkittyvät heidänkin arkeen, mutta meillä on ollut myös opiskelijat sitten joissain tapahtumissa ja roolissa. Ja se on oikeastaan aika hieno huomata, että se samanlainen sisällön tarjonta, varsinkin korkeakoulussa, niin voidaan aika sujuvasti tarjota näille 3 porukalle ilman, että joudutaan kauheasti miettimään, että no pitäisikö tämä olla enemmän nuoria varten vai työelämää varten vai korkeakouluhenkilökuntaa varten. Niihin kaikkiin löytyy, jos me puhutaan hybridiratkaisuista tai digitaalisen osaamisen eri näyttäytymismuodoista, niin me painitaan aika lailla saman haasteen kanssa. Vaikka me käytetäänkin sitä ehkä vähän eri tavalla arjessa, niin kuitenkin me huomataan, että kun me tullaan yhdessä juttelemaan niistä asioista, niin me opitaan myös toisistamme aika paljon, että mikä tämän alustan haaste on opiskelijalle, mikä sen haaste on opettajalle, mikä sen haaste on vaikka sitten siellä toimistossa tai teollisuudessa. Ja tämä keskustelu pitäisi olla aika jatkuvaa, eli tämmöiselle toimintatavalle, missä me säännöllisesti tullaan yhteen, yritetään ratkaista ongelmia yhdessä, se voi olla vaikka häkätön tyylisiä tapahtumia tai jonkinlaisia seminaareja, niin tällaiselle olisi ihan taatusti kysyntää jatkossakin. Samoin ollaan tehty paljon yhteistyötä muiden hankkeiden kanssa ja huomattu, että meillähän on täällä OMKissa ihan valtavasti hankkeita, joissa teemat on yllättävän lähellä toisiaan. Eli ollaan myös löydetty semmoisia hyviä kumppaneita ja pystytty pistämään voimat yhteen ja järjestää taas niin kuin isompia ja laajempia tapahtumia. Kyllä. Ja sitten kun tätä ajattelua vielä laajennetaan, niin me huomataan, että valtakunnallisesti oli samanteemaisia hankkeita käynnissä useita. Ja ehkä meidän niin kuin semmoinen tiedon paljous on semmoinen aika iso haaste tänä päivänä, että mistä me löydetään se juuri minulle tärkeä tieto ja onko se semmoisessa muodossa, että mä voin käyttää sitä, onko se saavutettavaa. Ja tämä on varmaan niin kuin hankkeenkin jälkeen yksi semmoinen iso haaste, että no nyt kun on taas paljon uutta materiaalia ja tiedetään, että sitä on paikallisesti ja valtakunnallisesti tarjolla, on hyviä toimintamalleja, niin miten me voitaisiin varmistaa, että se tieto ja osaaminen ja toimintamalli on kaikkien käytössä jatkossakin. Se on aika iso haaste. Yksi hyvä tapa on itse asiassa digitaaliset osaamismerkit. Jos lähdetään kävelemään tästä mihin äsken tultiin, vähän takaisinpäin, ja sitten lähdetään tuosta portaat alas, niin voitaisiin puhua ehkä vähän lisää digitaalisista osaamismerkeistä, mitkä on kuitenkin ollut tässä hankkeessa yksi semmoinen hyvin tärkeä muoto sekä tunnistaa että tunnustaa sitä digiosaamista, mitä opettajilla ja opiskelijoilla on. Joo, totta. Ja toimintamallihan on ollut meillä pitkään käytössä ja se on, voisiko sanoa, että se on hautunut aika pitkään siellä kattilassa ja ollut monessa koulutuksessa käytössä, monissa oppilaitoksissa käytössä. Ja sehän on aivan erinomainen toimintatapa myös tämmöisen mikrooppimisen, niin kuin äsken puhuttiin, että jos ei tahdo löytyä sellaista aikaa, että irrottaudutaan vaikka useaksi tunniksi tai päiviksi johon kurssille, niin sitten osaamismerkkien avulla voi niin kuin tämmöisissä pienissä palasissa kehittää omaa osaamista ja tsekata, että onko se ajantasalla sen aikataulun mukaan, mikä itseltä löytyy. Oli se sitten lounastaukoja tai aamuja, iltapäiviä, viikonloppuja, mitä ikinä itselle sitten passaa, niin ne on saatavilla. Ja ollaan myös haluttu, jos nyt ajatellaan meidän henkilöstöä, niin ollaan nähty hyvin tärkeäksi, että osaamismerkit muodostaa meidän henkilöstölle erilaisia kehittymisen polkuja, mitä kautta pystyy totta kai sitten sitä omaa ammatillista kehittymistään seuraamaan ja pitämään yllä. Mutta sitten jos myös ajatellaan sitä toista puolta, niin osaamismerkit toimii aika näppäränä osaamisen osoituksena, eli niiden avulla voidaan näyttää myös muille, että minulta löytyy tällaista osaamista. Ja jos ajatellaan meidän opiskelijoita, niin ne osaamismerkit, mitä meiltä opintojen aikana saa, niin onhan ne aikamoinen valtti sitten, kun haetaan niitä ensimmäisiä kesätöitä tai lähdetään sitten opiskeluiden jälkeen. Niin, eli me tultiin tuossa nyt tähän tiedekirjaston Pegasuksen eteen ja tässä on tämä yliopistollinen tämmöinen tiedonpuu, jossa on tämmöisiä laajan osaamisen osoituksia, tämmöisen tutkijan osaamisen osoituksia, eli väitöskirja roikko, että ihan samalla tavalla kuin väitöskirja osoittaa niin kuin kattavasta tutkijan osaamisesta jonkun asiantuntijoiden alan hallinnasta, niin periaatteessahan
osaamisen dokumentointi on kyseessä myös osaamismerkissä, mutta se on vain mikroosaamisen muodossa. Eli puhutaan paljon pienemmästä, spesifimmän yksittäisen vaikkapa taidon haltuottamisesta ja dokumentoinnista. Kyllä, täällä voisi tosiaan puun oksilla roikkua niitä osaamismerkkejä, niin, mitkä kertoisivat. Siellä on vähän pieniä, pensaita niin, vieressä. Kyllä, vieressä, pieniä omenoita, mitä siellä on. Mutta hei, me ei olla tehty siis kaikkea tätä kehittämistä yksin. Jos me lähdetään kävelemään vähän tuonne yliopistolle päin, no, eli käännytään takaisinpäin ja suunnataan sinne, niin Digivisio. Iso hanke. Joo, ihan totta. Ja suomalaiset korkeakoulut kattavasti mukana. Ja oikeastaan kun me aletaan miettimään, että mitäs nyt Hopedin jälkeen, kun Hopedi oli semmoinen hanke, joka, niin kuin tuossa sanottiin, niin kytkeytyi tosi moneen muuhunkin teemaan, koska se digipedagogiikka ja tämä hybridiopetus kytkeytyy niin moneen haasteeseen korkeakoulumaailmassa. Ja Digivisio on sitten iso hankekokonaisuus, joka käsittelee hyvin paljon samankaltaisia asioita, mutta näkökulman valtakunnallinen kaikki korkeakoulut ja millä tavalla yhteisesti varmistetaan, että suomalaisissa korkeakoulussa oltaisiin sitten laatustandardien osalta samalla linjalla. Tuossa on niin paljon ruuhkat, me voitaisiin melkein kiertää ulkokautta, mutta te kuulijat, te voitte mennä myös tuosta yhdistävän lasiputken läpi, mutta kauniina syyspäivänä voi kiertää myös tästä ulkopäivällä väistää vähän sen meteliä. Voitte valita kävelyreit sinne itse, ettei ole meidän sanelun haasteena. Mutta tosiaan niin on jo nyt sanottu, voidaan sanoa, että jatkuvuutta on. Ja kun ollaan Oulun ammattikorkean Oulun yliopistossa samalla kampuksella, niin toki nämä synergiaedut pitäisikin koko ajan olla mietinnässä, että ei kannata tehdä tismalleen samoja asioita yksinään, kun tiedetään, että ihan samanlaisten haasteiden kanssa kaikki korkeakoulut painii. Juuri näin. Ja sitä varten meiltähän löytyy nykyään myös OAMKin ja yliopiston yhteiset digipedapalvelut, jotka tarjoaa meille erilaista digipedagogista tukea ja hyvin tämmöistä myöskin teknistä tukea moniin eri alustoihin, mitä me sitten käytetään meidän hybridiopetuksen tukena. Niin on. Ja meillä on vielä paljon työkavereita, jotka niin kuin miettii, että no mitä kaikkea meille opettajille niin kuin tuotetakaan. Että monesti haaste voi olla siinä, että se opettaja kiiren keskellä ei löyä ihan kaikkea tukimateriaalia tai tukea, mitä hänelle on tarjolla. Että meillä on tosiaan, jos me puhutaan vaikka mentoroinnista, niin meillä on jo digimentorit, jotka on pyörineet vuosia. Ja nyt Hopedin aikaa hekin on ollut aktiivisesti tässä mukana. Meillä on koulutuspalvelut, meillä on paikallisia osaajia, tiimejä, mutta meillä on myös valtakunnallisia kansainvälisiä verkostoja, jotka tuottaa koko ajan sellaista sisältöä, mistä voi olla opettajille hyöty. OAMK on esimerkiksi ollut Media ja Learning-järjestön jäsenenä vuosikausia. He tuottaa jatkuvasti ajankohtaisista koulutusteknologian median teemoista webinaareja, jotka löytyy järjestön jäsenorganisaatiolle maksuttomasti verkossa. Eli jos vaan englannin kielellä pystyy napsimaan parhaat palat talteen, niin sitten se vielä enemmän, se moninkertaistuu se määrä, mitä opettajille on tarjolla. Ja kyllähän tämän digiosaamisen kehittämisen ympärillä tapahtuu ihan valtavasti. Tuntuu, että erilaisia hankkeita ja tapahtumia ja verkostoja, niin niitä on nykyään hyvin paljon. Ja on tosiaan ilo huomata, että sitten kuitenkin omasta korkeakoulusta ja tuosta naapurikorkeakoulusta, jonka puolelle itse asiassa tässä kohta me saavutaan, jos olette kävelleet tuolta sisäkautta, niin olette varmaan tulleet jo tämmöiseen pieneen lasikäytävään. Me tullaan nyt tätä ulkokautta, niin lasikäytävään. Mutta on ilo huomata, että tämä ei ole enää ihan täysin symbolista tämä yhteistyö meidän kahden korkeakoulun välillä, vaan että ollaan voitu kyllä paljon myöskin hyötyä toistemme työstä. No niin, tultiin tuosta lasiputken läpi tähän niin sanotusti Oulun yliopiston puolelle ja jatketaan kävelyä tuonne vielä vähän matkaa eteenpäin. Joo, ja tosiaan tämä yhteistyö on avainsana paitsi, että tosiaan paikallisesti samalla kampuksella kahdella korkeakoululla, mutta myös valtakunnallisesti huomata, että kun joku asia tapahtuu, niin siihen tarttuu moni taho yhtä aikaa kiinni. Ja niinhän kävi oikeastaan tämän tekoälyteeman kanssa, että kun me silloin mietittiin tuossa vuosi sitten, että mitkä on niitä seuraavia juttuja, niin taisi olla metaverse ja VRXR, joista puhuttiin, niin että tämä on nyt seuraava iso juttu ja sitä mietittiin kovasti, että mitä sovelluksia on saatavilla, miten se vaikuttaa eri koulutusaloihin, mutta vuosi sitten
tuli sitten muitakin kiinnostavia asioita meidän arkeen. Ja näinhän se hanke elämässä monta kertaa menee, että silloin kun hanketta kirjoitetaan, niin ei pystytä vielä näkemään sinne hankkeen loppuvaiheeseen, että mitkä teemat siellä sitten niistä kaikkein ajankohtaisimmiksi nousee. Ja näin se tosiaan tekoälyn kanssa kävi, että kyllä tässä on nyt viimeinen vuosi niin pyhitetty aika lailla sen tekoälyn opetuskäytölle ja tämän generatiivisen tekoälyn siis, että on saatu tai on ollut mahdollisuus tukea meidän opettajia ja myöskin opiskelijoita siinä, että miten se tekoäly toimii tukiälynä. Näin on. Joo, ja tuossa viime tammikuussa, kun vielä ajateltiin, että mikä se seuraava iso juttu on, niin huomattiin uutisista, että miten nämä teknologiarahastot, mihin ne alkoi suuntaamaan, tai sijoittajat alkoi suuntaamaan varoja, niin sijoitukset Metaversumin XR:n lähti laskuun ja sijoitukset tekoälyyn liittyviin firmoihin lähti nousuun. Ja sen huomasi aika lailla tuolla korkeakoulujen ja koulutustenkin kentällä, että kyllä niitä alkoi kevään mittaan tulemaan kuin sieniä sateella näitä tekoälyyn liittyviä koulutuksia. Ja tosiaan niin kuin meilläkin lähti pyörimään viime keväänä sitten tämmöiset tekoälykoulutukset, jotka oli hyvä, että meillä oli hankeinstrumentti, jolla pystyttiin reagoimaan ajantasaiseen digihaasteeseen ja kouluttamaan sitten sitä. Ja tähän päivän mennessä ollaan saatu tosiaan linjaukset julkaistuja ja koulutuksia osallistunut jo kumminkin satapäisesti ihmisiä, että toivottavasti tieto on mennyt hyvällä vauhdilla eteenpäin. Mutta ei me sitä metaversia unohdettu. Ei me olla sitä unohdettu. Nyt tässä pikkuhiljaa, kun tämä, ei nyt voi sanoa, että tekoälyhype alkaa laantumaan, mutta ehkä alkaa tulla semmoinen piste, että voidaan sen rinnalle ottaa jotain muutakin, niin kyllähän se metaversum sieltä kovasti kiehtoo ja voitaisiin mennäkin tästä aiheesta vielä lisää jutteleen. Ollaan tässä Telluksen ovilla täällä yliopiston puolella, eli ollaan aika pitkälle kävelty yliopistoa, niin mennään tuonne Telluksen aulaa, mikä on tietynlainen metaversumi sekin, vaikkei olekaan nyt virtuaalinen, mutta tämmöinen hyvin niin kuin hybridimallinen työskentelytila. Joo, ja tämä itse asiassa nyt, kun aletaan miettiä, että minkälainen pätkä tässä tuli käveltyä, niin tämä on hyvä esimerkki siitä, että kuinka helppoa on tämmöisen sisäkampuksen sisällä niin kävellä tämmöinen 20-30 minuuttia ihan vaan eestakas tiloja katsellessa, eikä tarvitse välttämättä talvisaikaan pakkaseenkaan astua ja tulee hyvää tuntua, että vähän edes lähdetty työpisteitä liikkeelle. Ja tämä Tellus on siinä mielessä mielenkiintoinen paikka, että täältähän löytyy tämmöisiä teemotettuja huoneita ja paikkoja. Ja nyt jos ajatellaan sitä metaversumia taas sitten tuolla verkossa, niin voitaisiin ajatella, että nyt niin kuin ehkä tuodaan tällaisia niin kuin paikkoja, mitkä meillä toimii täällä kasvokkaisessa vuorovaikutuksessa, niin yhä enemmän tuonne verkkoon. Eli tuodaan sitä semmoista samaa yhteisöllisyyttä ja kohtaamista erilaisissa teemoissa, niin pystytään myöskin luomaan tuonne verkon puolelle. No, jos meidän pitäisi paketoida tähän muutamia sellaisia ajankohtaisia haasteita, johon me ehkä ollaan jollain lailla nyt tässä kuluneen pari vuoden aikana saatu tarttua, niin mites tästä eteenpäin? Me oletetaan ainakin, että tuen tarve ja semmoinen niin kuin ihmisten täydennyskouluttautumisen tarve, että me täydennetään tietoa, me täydennetään osaamista, me tarvitaan vertaistukea, sosiaalista tukea. Se tuskin on mihinkään häviämässä, eikä sen rooli ole mitenkään pienenemässä, tuskin millään työelämäsektorilla. Ei ole, ja sen takia me ollaan tässä hankkeen aikana pyritty siihen, että me ollaan kytketty näitä toimintoja jo niihin olemassa oleviin hyviin käytäntöihin. Eli vaikka hanke loppuu, niin digimentorointi jatkuu, ja mulla on ainakin vahva usko siihen, että jotenkin tästä porukasta löytyy myöskin semmoista omaa intoa ja halukkuutta, niin organisoida hyvin vapaamuotoisestikin tätä samaa toimintaa jatkossa. Tämä on niin kuin, vaikka hybridi-verkkotyöskentelyn iso etu on, että työtä ja opiskelua voidaan tehdä mistä vaan, niin se riski on tämän oppivan yhteisön syntymisen näkökulmasta, että me ei tietenkään toivota, että henkilökunta tai koulutusalat, saatikka opiskelijat siiloutuu tai haluamattaan jäävät yksinään haasteittensa kanssa, vaan me toivotaan, että se yhteisö olisi olemassa ja hankkeen aikana ollaan aika paljon saatu tehtyä tätä tämmöistä ristiinpölytystä, että ihmisillä on ollut mahdollisuus kohdata jonkun aiheen parissa sitten toisiaan. Ja
tällehän me toivon mukaan saadaan nyt sitten jatkoa, että tämmöinen ristiinpölytys jatkus erilaisten teemojen, varmasti myös digipedagogiikan ympärillä säännöllisten tapaamisten kautta. Juuri, ja semmoinen osaamisen jakaminen, eli me kaikki ollaan kohta kokeneita hybridikonkareita tässä vuosien varrella, niin niiden hyvien kokemusten jakaminen ja se, mistä muutkin voi oppia. Niin. Ja voi olla, että tämä metaversumi ja muukin ottaa iso hypyn nyt tässä tekoälyn tuella eteenpäin ja meillä kovasti odotella, että milloin ne virtuaaliverkkotilat, jotka on myös ehkä innostavampia, vielä sitouttavampia ja kiinnostavampia sekä työelämä ihmisille, henkilökunnalle ja opiskelijoille, että me todennäköisesti tullaan näkemään vielä aika kiinnostaviakin innovaatioita lähivuosien aikana, jotka tulee yhtä arkiseksi työkaluksi, mitä nyt vaikka nuo generatiivisen tekoälyn työkalut on tullut tässä viimeisten kuukausien aikana. Ja kehitys kehittyy huimasti, että voisi ajatella, että jos hanke käynnistyisi vasta nyt, niin ties mitä meillä olisikaan vielä edessä, mutta toisaalta voi ajatella näin jälkikäteen, että hanke käynnistyi varmaan just oikeaan aikaan, eli siihen kun siirryttiin sieltä verkosta niihin hybriditilanteisiin ja tarvittiin sitä semmoista ekstra tukea ja kannustusta siihen, että homma lähtee pyörimään, niin siihen on varmasti vastattu. Kiitos teille kuulijoille mielenkiinnosta ja toivomme, että tulette myös jatkossa Oulun ammattikorkeakoulun ammatillisen opettajakorkeakoulun ProLearn-podcastin pariin. Seuraathan meitä myös Facebookissa @oamk.amok ja Instagramissa oamk-opekorkea. ProLearn podcast on Oulun ammattikorkeakoulun ammatillisen opettajakorkeakoulun tuottama podcast. Ja tässä podcastissa mukana tuotossa oli myös Hopedi-hanke.